Teemestarin kirja, Emmi Itäranta, teos 2012. Maailmasta on loppumassa vesi. Katastrofin läpikäynyt ihmiskunta sinnittelee veden vähyyden ja diktatuurin vallan alla. Norja on Teemestarien sukua ja on hänen vuoronsa ottaa vastaan Teemestarin arvo ja hänen edeltäjiensä tarkkaan valima salaisuus. Emmi Itärannan esikoiskirja, Teemestarin kirja, on herkkä ja hienovarainen kirja tulevaisuudesta, joka voisi olla totta. Itäranta ei ole kirjoittanut eeppistä seikkailua tai suurta taistelua, vaan teoksen, jossa tapahtuu samanaikaisesti paljon ja vähän, ja jota kannattelee teehetkien tarunomainen seesteisyys. Itäranta on yhdistänyt suomalaista ja aasialaisia kulttuureita upeasti yhdeksi erottamattomaksi kokonaisuudeksi. Kirja on yllättävä, koskettava, vangitseva ja antaa vahvan lukukokemuksen. Tämä kirja vie mukanaan heidätkin, jotka eivät tavallisesti lue skifiä.